No niin, sittenhänpä tässä on meille yhteinen itti-repo-aluksi. Nyrepositori. En jätä readmeitä, eikä ignorea vielä tässä vaiheessa. Repo on name tuolla git demo description. Ilmoitin ja sen demo git-työskentelyyn ja create. Täällä on ohjeet, push existing repository from the command line, ja loader git demo, git init, git remote add origin. Branch main, se on meillä nyt nimellä master. Tehdäänpä ensiksi joku alkutiedosto, joka voidaan kommitoida siinä ensimmäisellä kierroksella sitten. Git add content text ja git push ja siihen tuli vielä origin commit ensiksi, joo. Joo. Tämä config antaa tän git config. Sitten commit. Noin ja origin master. Aini jo set upstream piti pistää vielä. Set upstream origin master. Noin. Nyt me repo GitHubissa ja sitten tähän pitää vielä lisätä kaveri collaboratoriksiin. No, en pitäisi olla siellä kaikki meistä mukaan. No niin. Niin, eli sisällysluetteloa pitäisi ruveta miettimään. Niin, niin, tässähän on näitä vaihtoehtoja, mitä on, mutta varmaan introsta on hyvä lähteä. Ja olisiko tuossa se perusrakenne? Joo, näyttää ihan hyvältä. Jaksaksä ottaa nyt ohjat, miettiä noita vaikka alilukuja noihin kohtiin vielä vähän? Joo, voin tehdä. Eli toimitaanko niin, että sä laitat etärepoon ja mä haen sieltä ja yes. Tarvitsi addia tässä vaiheessa vielä, kun se oli jo addattu? En mä taitaa riittää siinä. Joo. No niin, siellä okay. Pitäisi olla masterissa. Eli mä voin ruveta katsoa vaikka sitä perustietotyypit lukua, mitä sinne voisi tulla alilukuja ja sitten lähteä tekemään oman tiedoston siitä aliluvusta perustietotyypeistä. Okei. Mä voisin alkaa kirjoittaa johdantoa ja vähän motivaatiota siihen, että miksi tätä kannattaa tehdä ja näin. Niin. Koodi on nyt etärepossa. Voidaan jatkaa siitä sitten ja viestiä Slackissa, jos jotain tulee.
Jes, mä käyn hakeen sen sieltä ja rupeen kattoo. Hyvä. Jes. Näin mä taas. Nähdään.
No niin, tässä on johdannosta ensimmäinen versio. Joo. Joo, muuten vaikuttaa ihan hyvältä. No niin. Hyvältä tämä homma. Jos mä sitten pistäisin tämän ja yhdistäisin sinne masterin branchiin tämän Joo. haaran. Voisi päivittää myös ehkä tuohon sisällysluettelon sivuun numerot, että pysytään vähän kärryllä, että missä ollaan menossa aina, kun päivitetään noita lukuja. Eli sä yhdistät se sinne mainiin. Joo. Ja sitten pistän näihin placeholderit vielä näihin muihin. Joo. Sitten mä jatkan vielä perustietotyyppien luvun kirjoittamista. Siinä on vielä vähän juttuja. Ja näin. Noin. Okei. Yhdistä sä se sinne, mä jatkan vielä omassa branchissa. Ja... Selvä. Kun hän ei tehdä sen merkeämisen sen vasta. Joo. Okei. Okay. Mä jatkan uudessa haarassa bulk contents vaikka, jossa mä mietin sitä intro sitten. Ehkä vähän sitä Okaa siltä sisällön esittelyn kannalta vielä lisää. Joo. Okei. Okay. Joo, mä voisin oikeastaan ottaa tähän mun versioon, mitä sä oot ehtinyt tehdä, niin on kiva nähdä sitten sitä, mitä sä oot ehtinyt kirjoittaa. Niin. No, sit vaan. Niin. Mä teen sen tässä sitten seuraavaksi. Eli. Ei se ollutkaan main, kun se oli master.
tuolla mainissa ne sun muutokset ja sitten mä yhdistän ne tuonne basic types aaraan ja näin, niin mä näen ne sielläkin. Joo. Näköjään tottunut tuohon main-nimeni, että mä kirjoitan aina sen maini, vaikka kysymys on masterista. Jaha! Joo. Hei, tuli merkki konflikti sisällysluettelossa. Avataanpa se. Mäpä en editoi sitten sitä vielä ennen kuin se on selvitetty. Katsotaanpa, mitä siellä on. Joo, eli täällä näkyy nyt headissä on tämmösiä muutoksia ja mun omassa headissä siis tässä mun viimeisimmässä versiossa ja siinä mä oon lisännyt nämä aliluvut. Ja täällä on aliluvut ei aiheuta sitä merkikonfliktia, mutta meillä on luku 3. Mulla on muuttujia tietotyypit ja sulla, sä taisit kans korjata sitä luvuotsikkoa. Vähän on tietotyypit ja muuttujat sulla. Joo. Joo, niin on. Okei. Se näyttää niinku käytännössä koko Dockerin sisällön merkikonfliktina. Niin se ei osannut erottaa, että se on just toi rivi tossa, joka on se ero. Niin mäpä korjaan tämän, eli pidetäänkö mun vai sun kolmosluvun päätason luvun nimenä? Muuttujia tietotyypit vai tietotyypit ja muuttujat? Onko se tietotyypit parempi olla ensin ja muuttujat sitten? Ihan sama oikeastaan tässä vaiheessa. Tehdään vaikka sun mukaan, niin sä saat korjata sen siinä samalla omanlaiseksi. Eli nyt tässä pitää niinku valita, että kumpi. Pätee. Ja tässä valitaan tämä mun otsikko ja mun aliluvut, eli käytännössä tarkoittaa sitä, että poistaa tuosta. Tämä on sen merkikonfliktin symboleita tuossa ja tämä myös. Ja tätä poistetaan, eli noin. Ja tallennetaan se, eli se merkikonflikti on ratkaistu. Ja sitten kun katson git status, niin pitäisi olla korjattu, eli konfliktit on fiksattu, niin mä voin tehdä nyt kommitin. Okei. Joo. Onnistuuko? Katsotaanpa. Eli git add contents ja git commit fixed merge conflict. Voin mä kommentoida suomeksi, kun me kirjoitetaan suomeksi kirjaa. Korjattu merge konflikti. Ristiriita. Yhdistämisen ristiriita. Fingliska on ihan hyvää meillä keskenään git commiteissa ja commit messageissa. Joo. Okei. Eli se on nyt kommitoitu. Ja näin. Mäpä katson vielä, miltä tää näyttää tuolla forkkityökalulla tää merkikonflikti täällä. Et ihan näin niin kuin mielenkiinnosta niin kuin visuaalisesti. Eli komentorilla näitä on kiva käyttää. Täällä näkyy tää edistyminen, eli tää mun haara basic types täällä etenee. Olen yhdistänyt sen sitten masterin kanssa ja näin. Jes, hyvä. Okei. Jep, no mä editoin myös mun omaa
sisältöä, niin mä voisin tehdä nyt, katsotaanpa tuo git-status. Joo, mä voisin työntää sen tuonne etärepoon nyt tämän mun haaran. Kato tässä, että onko se nyt ok. Perustietotyypit, luku, ja mä sen jälkeen voi yhdistää sen masteri, jos sopii. Okei. Okay. Git push. Se oli... Basic types. Joo. Joo. Joo, se haara, niin... Ihan katsoa, miltä se näyttää. Jos on sun mielestä ok, niin mä yhdistän sen siihen masteriin ja työnnän sen sitten sinne. Okei, joo. Näyttää ihan hyvältä. Okei. Voi jo mennä tällä niin. Okei. Yes. Tee yhdistysmasteri vaan ja. Hyvä. Nyt se on siellä masterhaarassa tämä mukin yhdistelmä. Niin, katsotaanko miltä se näyttää vielä, kaikki on kunnossa. Intro. Kontentsi on kunnossa. Tietotyypeistä on asiaa. Joo. Kontentsit on. Hyvä. Se on nyt siellä mainissa, eli mä unohdin sivunumerot vaan sinne laskea ja laittaa. No ne on siellä toisessa branchissa vielä olemassa mulla, että mä voin ne saada siihen suht helposti sitten hyvä katsottua, mutta toistaiseksi voi mennä tuolla. Eli mä voisin nyt voisinko mä sinne. Onko se nyt johdantoluvussa, jos mä otan sen ja laitan sinne vaikka sitä historiaa vähän? Mä muokkasin pikkasen sitä, se on siellä omassa, mikä se branchin nimi, intro motivationissahan sitä on työstetty, niin sä voit sitä. Okei, no sitä on jo siellä. No jos mä otan joku toisen asian. Joo, mäkin jatkan jotakin muuta. Mä voisin ottaa vaikka nyt sitten ohjausrakenteet. No tässä ohjausrakenteet, niin mä voin vaikka mähän voin vaikka lähteä katsomaan operaattorit lukua, mitä sinne no niin voisi sisältöä jäsentää, niin mä teen siitä oman branchin ja hyvä, tehdään näin sitten sitä. Yes. Okei, okay. Yes.